Ammattitaitoinen henkilökuntamme auttaa valitsemaan työhönne parhaiten sopivat kehykset laajasta kehyslistavalikoimastamme. Valmistamme kehykset paikan päällä huolella ja nopeasti alan uusimmilla laitteilla. Tietokoneohjattu Wizard Passepartout-leikkuri leikkaa pasmat tarkasti ja mahdollistaa myös erikoisemmat leikkuutyöt. Kehystyksissä käyttämämme materiaalit ja tarvikkeet tulevat luotettavilta eurooppalaisilta yhteistyökumppaneiltamme. Kehystystä tehdään yrityksessämme jo kolmannessa sukupolvessa käsityöperinteitä vaalien. Palvelun lisäksi valikoimiimme kuuluvat myös kehystetyt mittatilauspeilit, ripustuskiskot ja kattava myyntikokoelma kotimaista taidegrafiikkaa. Olet lämpimästi tervetullut!